Hyvää iltaa. Iivo Niskanen avasi Suomen mitalitilin Pekingin olympialaisissa 30 kilometrin yhdistelmäkisan rohkealla pronssihiihdollaan. Näin Niskasella on jo Pekingin avausmatkan jälkeen taskussaan mitali kolmesta perättäisistä olympialaisista. Iivo Niskanen sanoi etukäteen hiihtävänsä avausmatkalla mitalista ja antoi sanoilleen katetta. 5 kilometriä mentiin porukassa, kunnes suomalainen nykäisi. Rohkea taktiikka on nähty häneltä aiemminkin. Tällä kertaa mukaan ehti vain Venäjän Aleksander Bolshunov. Kaksikko veti vuoron perään ja repi 10 kilometrissä 0,5 minuutin eron lähimpiin uhkaajiin. Seuraavassa reilun minuutin kärjestä jääneessä porukassa oli Perttu Hyvärinen 7. Vähän aiemmin, kun oli tarkoitus lähteä pitämään vauhtia sinne toisen kiekon. Pitkän nousuen vielä ihan niin loja hiihtynyt, mutta siinä eroa kuitenkin alkoi, tai letka alkoi ainakin venymään, niin tiesi, että pitää vaan hiihtää niillä omilla vahvuuksilla. Kyllähän siitä muotoutui sitten loppupeleissä ihan pitkä 30 näin haastavissa oloissa. Kun vaihdettiin vapaalle, Bolshunov karkasi uransa ensimmäiseen olympiakultaan ja takaa Denis Spitsov tuli lentäen. Niskasen etumatka hupeni silmissä ja Spitsov pyyhälsi hopealle. Muut jahtajat eivät päässeet lähelle, kun rohkea taktiikka palkittiin ja Niskanen nappasi pronssimitalin Sotsin ja Pyeongchangin kultakilluttimien jatkeeksi. Viimeisen kierroksen sai tietysti jo tulla ihan hyvin, mutta ne ettei tarvinnut ihan silleen puristaa, mutta kyllähän se niinku nämä kaksi vaan meni sen verran lujaa, että pystyi kyllä niihin muille sitten vastaa sillä vapaa-osuudella. Mutta kyllähän niinku tänään niin Bolshunov oli varmasti yksi kaikkien aikojen suorituksista, mitä on tehty, että oli äärettömän kova veto. Ennen Iivo Niskasta 16 suomalaisurheilijaa oli saavuttanut mitalin kolmissa perättäisissä talviolympialaisissa. Mitali jo avausmatkalta lupaa erittäin hyvää tulevaan, etenkin 15 kilometrin perinteisen matkalle, jossa Niskanen on päivä päivältä suurempi kultasuosikki. Ilman muuta se on kisojen päämatka. Totta kai nyt niin kuin kaksi kaveria oli tänään niin kuin todella kovassa kunnossa ihan selkeästi, niin ilman muuta se luo sellaiset asetelmat, että nyt pitää niin kuin kaiken myös onnistua siinä, että pystyy siinä taistelemaan siihen mihin on oma tavoite. Perttu Hyvärinen hiihti uransa parhaan arvokisasijoituksen 7. sijaa ja kaverin pronssia oli mukava tuuletella. Remi Lindholm oli arvokisadebyytissään 25.